Moi taas. Israel iski Hizbollahin sotilaita vastaan räjäyttelemällä heidän hakulaitteitaan ja radiopuhelimiaan. Nyt tätä Israelin iskua on hyvin paljon arvosteltu kansainvälisesti ja Suomessa luonnollisesti nämä eniten käytetyt Lähi-idän asiantuntijat. Vähän taustaa. Kun Hamas aloitti nykyisen Gaasan sodan lähes vuosi sitten, niin saman tien terroristijärjestö Hizbollah aloitti solidaarisuudesta oman sotansa Israelia vastaan. Se on ampunut Pohjois-Israeliin siviilikohteisiin tuhansia raketteja ja kymmenet tuhannet Pohjois-Israelissa asuvat siviilit on evakuoitu ja asutettu muualle, koska Hizbollah ampuu sinne ja siellä on turvatonta, mahdotonta asua. No, mikä on oikea tapa taistella tällaista terroristijärjestöä vastaan? Mielestäni se ei ole ainakaan se tapa, miten käydään tällä hetkellä sotaa Gaasassa. Kuten viimeksi sanoin, en usko, että tällä sotilasoperaatiolla Gaasassa saadaan panttivankeja ainakaan elävänä vapaaksi, enkä usko, että tällä tavoin voidaan Hamasia tuhota. Ymmärrän hyvin, että sadat tuhannet israelilaiset osoittavat jatkuvasti mieltään pääministeri Netanyahua ja hänen politiikkaansa vastaan. Mutta mikä on oikea tapa? Eikö se, mitä Israel nyt teki, kohdennetut iskut, jotka osuivat Hizbollahin taistelijoihin, eikö se ole oikea tapa? Luonnollisesti jokainen siviiliuhri, sivullinen siviiliuhri, joita nytkin syntyi, on liikaa. Mutta minä en arvostele tätä Israelin iskua. Mielestäni se oli hyvä ja täsmällinen tapa iskeä sellaista sotilaallista joukkoa vastaan, joka on aloittanut ja jatkanut hyökkäyssotaa Israelin vastaan ja ilmoittanut lopettavansa vasta sitten, kun Gaasassa sota loppuu, joka toivottavasti tietysti on mahdollisimman pian. En missään nimessä kannata sitä, enkä halua sitä, että nyt tämä Libanonin ja Israelin välinen tilanne tai Hizbollahin ja Israelin välinen tilanne eskaloituisi tästä vielä pahemmaksi sodaksi. Tarvitaan aselepo Gaasaan ja sitä kautta rauha Pohjois-Israeliin. Tälläkin viikolla ja todennäköisesti kaikkina tulevina viikkoina tuolla salissa puhuttiin sotesta. Viime vaalikauden hallituspuolueet, eli tämän vaalikauden oppositiopuolueet, niin sanon teille, lopettakaa valehtelu sotesta. Nimittäin jatkuvasti nykyinen oppositio väittää, että kaikki se ikävä, mitä on tuolla hyvinvointialueella jouduttu tekemään, YT-neuvottelut, terveyskeskukset ja niin edelleen, kaikki johtuu siitä, että Orpon hallitus pakottaa nyt ja on pakottanut hyvinvointialueet tällaisiin nopeisiin säästöpäätöksiin. Tämä ei ole totta. Nimittäin nyt eletään, kuten mä olen monta kertaa sanonut, heidän itsensä säätämän rahoituslain mukaan. Ja esimerkiksi se, että missä ajassa hyvinvointialueiden alijäämät pitää kattaa, niin se perustuu siihen, mitä he itse säätyvät. No nyt yksi todiste lisää siitä, miten he valehtelevat, suomeksi sanottuna. Politiikka-radiossa 5.9. Matias Mäkynen, SDP, sanoi seuraavaa, kuunnelkaa tarkkaan, sitaatti. Kun tämä hallitus, siis Orpon hallitus, nyt pakottaa alueet todella lyhytjänteisiin, tämmöisiin paniikkiomaisiin ratkaisuihin. Sitaattikin. Tämä ei ole totta. Se, että ne joutuu nyt tekemään nopeasti kovia säästöjä, johtuu heidän säätämästä laista siitä, että miten pitää päästä kohti ylijäämää ja kattaa syntyneet alijäämät vuodesta 2023, 2024 ja 2025 vuoden 2026 loppuun mennessä. No totta kai sitten kysymys kuuluu, että okei, että jos ne on itse tehnyt tällaisia mokia, niin miksi me ei korjata? No ensinnäkin, vaikka viime hallitus oli tämä rahaa on hallitus, niin nyt on tämä rahaa ei ole hallitus. Eli se, mitä he vaatii, antakaa hyvinvointoon lisää aikaa, antakaa hyvinvointoon lisää rahaa.
Niin kun sitä rahaa ei ole, eikä sitä aikaakaan ole, siinä mielessä ei se aika mitenkään niitä ongelmia korjaa. Sitten toinen asia, mikä on hyvä tuoda esiin, niin monet hyvinvointialueista ovat tässä aikapaineessa, minkä he ovat siis luoneet, niin onnistunut jo kehittämään toimintoja. Ja tästähän on kyse. Miten voidaan hyvinvointialueella kehittää toimintoja siten, että kustannusten kasvua pystytään hillitsemään? Ja tämä on se oleellinen juttu, se sisältö. Miten ihmiset pääsee paremmin hoitoon, miten voidaan turvata palvelut, miten voidaan myös käyttää hyvinvointialueiden oman harkinnan mukaan kolmatta sektoria, järjestöjä, säätiöitä ja myös yksityistä sektoria, jotta hoitoon pääsy voidaan parantaa. Hyvä. Sitten mulla on vielä yksi aihe. Tässä on Iltalehti 11. päivä tätä kuuta. Eli ministereille tullaan säätämään karenssi, kun he siirtyvät ministerin tehtävästä yksityiselle sektorille ja kun on eräitä muitakin vaatimuksia, niin silloin heille voidaan määrätä vuoden, maksimissaan vuoden karenssi ja tietysti maksaa täyttä ministeripalkkaa käytännössä siltä ajalta, kun he eivät siis saa sitä uutta työtään vielä tehdä. Tämä esitys oli muuten jo viime vaalikaudella eduskunnassa, mutta perustuslakivaliokunta, jonne nykyään lähtee ihan liikaa tavaraa tietysti, niin se ei ehtinyt sitä käsitellä ja se raukesi. Mistä tässä on kyse? Mä oon oppinut uuden sanan aika äskettäin, se on hyveposeeraus. Mun mielestä tässä on kyse hyveposeerauksesta. Näyttää jotenkin pahalta, kun ministeri siirtyy ministeritehtävänsä jälkeen vaikkapa jonnekin etujärjestöön tai jonnekin yritykseen. Ja nyt me hyveposeerataan säätämällä laki, siis Orpon hallitus on tätä esittänyt, jossa ministeri ei saa siirtyä, vaan tulee vuoden karenssi ja siltä ajalta maksetaan käytännössä täysipalkka. Siis aina ei tule, mutta voi tulla ja sitten on tämmöinen erityinen karenssilautakunta. Mä en tiedä, onko sitä vielä olemassa, mutta jos ei ole, niin pitäähän semmoinen perustaa. Taas saadaan muutamalle virkamiehelle turhaa työtä ja maksettua siitä tietysti korvausta. Mun mielestä tässä ei ole juuri mitään järkeä. Jos virkamies, joille tämä on jo säädetty, ja poliittiset erityisavustajat ja valtiosihteerit, mutta nyt ministeri, jos ministeri siirtyy jonnekin järjestöön tai jonnekin yksityiseen firmaan, niin mitä tässä suojataan? Vieköhän mukaan jotain valtiosalaisuuksia mukana? No ei varmasti vie. Ei varmasti paljasta niitä. Sehän olisi rikollista. Niin tässä niin kuin ajatellaan, että hän hyötyy siis tämä ministeri siellä uudessa työssään ja hänen työnantajansa siitä, että hän tuntee hyvin valtioneuvoston päätöksentekomenettelyn, hän tuntee hyvin valtioneuvoston jäsenet, hän tuntee hyvin muut keskeiset poliittiset päättäjät ja muuta. Niin, totta kai hän tuntee, ja tuntee sen vuoden jälkeenkin muuten. Ja totta kai tämä uusi työnantaja ja tämä työntekijä, eli entinen ministeri, hyötyy siitä. Luonnollisesti. So what? Jos tämä haluttaisiin häivyttää, että se ministeri ei veisi mukanaan sellaista tietotaitoa poliittisesta päätöksentekojärjestelmästä, ei veisi mukanaan niitä kaverisuhteita, mitä hänellä on johtaviin poliittisiin päätöksentekijöihin, ei veisi mukanaan sitä osaamista, niin mihin tämä vuoden karenssi riittää? Ei mihinkään. Lyödään sitten vaikka 10 vuoden karenssi, että jäähtyisi ne hänen poliittiset kontaktit ja se osaaminen vanhenisi. No ei se 10 vuottakaan riitä. Mutta siitäkö veronmaksajat sitten maksaisi, että entinen ministeri 10 vuotta on tekemättä mitään ja nostaa täyttä palkkaa? Melkein muistuttaa sitä vanhaa kansanedustajien sopeutumiseläkejärjestelmää, joka onneksi on kumottu jo aikoja sitten. Tämä on todellista hyveposeerausta minun mielestä. No vielä erikseen. Tässä Iltalehden jutussa, kannessa tässä jutussa on Sanna Marinin kuva. Siis jotenkin kö ajatella, että kun Sanna Marin meni sinne Tony Blair-instituuttiin, niin hän vie mukanaan jotain sellaisia salaisuuksia ja muuta, että vuosi olisi pitänyt olla siinä välissä tekemättä mitään. No ei tietystikään. Eikä hän kerro Tony Blairille mitään valtion salaisuuksia. Musta oli ihan hienoa ja hyvä, että Sanna Marin tämän poliitseuransa jätettyään lähti yrittäjäksi, on tehnyt hyvää tulosta, pärjännyt yrittäjänä. Musta se on hyvä juttu. Ja se, että hänelle olisi lätkästy vuoden karenssi ja olisi maksettu pääministerin palkkaa vuosi sen takia, että on mukaan joku intressiristiriita tai joku muu huoli, joka liittyy hänen tulevaan työhönsä. En ymmärrä sitä ollenkaan. Tällaista kaikkea tehdään, jotta hommat näyttäisi vähän paremmalta.
ei tässä sitten muuta. Lopetan tähän. Moikka!